kauan sitten vanhan ja kauniin kuusiaidan suojissa eli kokonainen pieni maailma. Kuusiaita humisi hiljaa iltatuulessa ja sen neulaset kuiskailivat toisilleen päivän tapahtumista. Aidassa tuoksui pihka. Maa oli pehmeää ja täynnä elämää. Kuusiaidan kätköissä asuivat mehiläiset, muurahaiset ja monet muut pienet ötökät. Mehiläiset surisivat ahkerina päivän valossa, lentelivät kukalta kukalle ja keräsivät makeaa mettä. He tiesivät, että heidän työnsä oli tärkeää. Ilman heitä kukat eivät jaksaisi kukoistaa eikä marjoja syntyisi. Muurahaiset puolestaan kulkivat pitkin samoja polkuja päivästä toiseen. He opettivat toisilleen, kuinka yhteistyöllä kaikki sujuu paremmin. Yksi kantoi murun, toinen löysi reitin ja kolmas piti huolta pesästä. Kukaan ei ollut liian pieni auttamaan. Kun ilta laskeutui ja usva levittäytyi pehmeänä mattona kuusiaidan juurelle, tapahtui jotain taianomaista. Hämähäkit, jotka olivat päivällä työskennelleet hiljaa ja huolellisesti, viimeistelivät seittinsä. Ilta painoi päivän hellästi lepoon ja usvaverhot hiipivät maan ylle kuin lämmin peitto, ja kuusiaidan juurella alkoi tapahtua hiljaista taikaa. Äänet vaimenivat, tuuli hidasti kulkuaan ja koko maailma näytti pidättävän hengitystään. Usvan keskeltä alkoi vähitellen erottua ohuita, hopeisina hohtavia lankoja, jotka keinahtelivat aivan kevyesti. Kastepisarat asettuivat niille kuin pienet tähdet, ja hämärässä ne alkoivat hehkua pehmeää valoa. Ne eivät olleet tavallisia hämähäkin seittejä, ne olivat keijujen keinuja, syntyneet vain iltaa ja unta varten. Kun keinut hohtavat illassa valmiina, tulevat myös keijut esiin. Keijut kimmeltävät kuin yöperhoset, heidän siipensä hohtavat hopeaa ja kultaa hämärässä. He eivät ilmesty sattumalta, vaan siksi, että kuusiaita oli hyvä ja tasapainoinen paikka. Keijut viihtyvät siellä, missä kaikki tekevät osansa ja pitävät huolta toisistaan. Mehiläiset olivat ensimmäisiä, jotka huomasivat keijut. He eivät säikähtäneet, vaan tervehtivät lempeällä surinalla. Keijut vastasivat iloisella naurulla ja kiipesivät hämähäkkien kutomiin seittikeinuihin. Keinujen liike oli rauhallista ja pehmeää, aivan kuin tuuli olisi keinuttanut niitä uneen. Muurahaisetkin pysähtyivät hetkeksi katsomaan. He ymmärsivät, että keijut muistuttivat heitäkin jostain tärkeästä.
Vaikka tekee työtä, pitää myös osata iloita ja levätä. Hämähäkit nyökkäsivät hiljaa, hymyillen toisilleen. Heidän tarkka työnsä oli mahdollistanut keijujen ilon. Keijut tiesivät, että ilman mehiläisten pölytystä ei olisi kukkia. Ilman muurahaisten ahkeruutta maa ei pysyisi ilmavana. Eikä ilman hämähäkkien seittejä kuusiaita olisi turvassa liiallisilta hyönteisiltä. Siksi keijut suojelivat koko kuusiaitaa keinuessaan, levittäen ympärilleen rauhaa ja hyvää mieltä. Kun yö syveni, keijujen nauru vaimeni hiljalleen. He liukuivat takaisin usvan sekaan ja keinut jäivät lepäämään kastepisaroiden koristamina kuusiaidan oksille. Mehiläiset vetäytyivät pesiinsä, muurahaiset käpertyivät kolossaan ja kuusiaita huokaisi tyytyväisenä. Kaikki oli hyvin. Jos joskus kuljet iltahämärässä vanhan kuusiaidan ohi ja näet seiteissä kimmeltävää liikettä, muista, se on merkki siitä, että yhteistyö, ahkeruus ja ilo elävät yhä rinnakkain pienessä, mutta ihmeellisessä maailmassa. Hyvää yötä.